Mä oon Johannes Laine ja mun intohimo on auttaa pienyrittäjiä menestymään. Oon yritysvalmentaja, kirjailija ja sarjainnostuja, kuitenkin kaikkein tärkeimpänä 2 ihanan pojan iskä ja upean naisen puoliso. Menestys ja unelmat ovat jokaiselle erilaisia ja hyvä niin. Itselleni tärkeää on olla elinvoimainen, nauttia ihmisten kanssa olemisesta, urheilla ja elää läsnä olevaa elämää. Mua on aina kiehtonut yrittäjien tarina. Ja tässä sarjassa haastattelenkin eri alojen yrittäjiä, jotka uskaltavat tulla esiin ja kulkea omaa polkua. Tulet kuulemaan hyvin erilaisia yrittäjätarinoita ja toivon, että saat niistä innostusta toteuttaa omia unelmiasi. Nyt ollaan saavuttu Satuaasin tallille Lopelle. Mennään ihan kohta puoliin tutustumaan, että minkälaista yrittäjyyttä Satu tekee aasien kanssa. Mä oon käynyt täällä kerran aikaisemminkin ja silloin me tehtiin aasin kanssa ihan todella hieno maalaus, mutta se ei valitettavasti ollut täysin kuivunut, kun mä lähdin täältä takaisin kotiin päin ja siitä jäi ikuiset jäljet meille muistuttamaan tästä upeasta elämyksestä, mutta katsotaan minkälaisia jälkiä tämä kerta jättää. Mennään tutustumaan Satun yrittäjyystarinaan. Kuka sä oot? Mä oon Satu Valkas. Usein tunnetaan myös Satu Aasina. Eli mulla on Satu Aasin talli Lopella. Olen psykologi ja eläinavusteinen nepsyvalmentaja ja pidän aasien kanssa sekä elämys- että kuntoutuspalveluita. Me asutaan perunatilalla, niin tituleeraan itseäni myös välillä perunasihteeri. Perunasihteeri. Kyllä. Jaa, hyvä, eli aaseja ja perunoita. Joo, eli luonnon ja eläinten kanssa teen pääosin työtä. Mistä tämä kaikki on lähtenyt? Miten sä oot tänne eksynyt? Mistä on tarina saanut alkunsa? No, tarina on saanut eläinten parissa alkunsa ihan jo siitä, kun mä oon pikkutyttönä juossut heinäpeltoa pitkin naapurin museotilalle, missä oli silloin eläimiä. Ja kovin allergisena siitepölylle ja eläimille, niin silti vimma oli sinne eläinten luokse. Ja niiden kanssa, kun on sitten elänyt ja kasvanut, niin on tullut semmoinen ajatus siitä, että kuinka paljon ne on mulle antanut kokemuksia, onnistumisia, iloa, kaveripiiriä. Niin sitten kun opiskelin psykologiksi, niin heräsi ajatus, että mä haluan yhdistää nämä. Eli ihmisten auttamistyön psykologin ammatin kautta ja sitten se, että mun työkavereina ja työympäristönä on luonto ja talli. Tällä kertaa talli sitten aasien kanssa. Ja miksi yrittäjäksi? Minkälainen polku se sitten oli? Että sä haluaisit yhdistää sen psykologityön ja... Niin, no siis mä oon kuulemma pienenä sanonut mun yrittäjävanhemmille, että musta ei ikinä tule yrittäjää. Mä kuulen tätä aika usein. Joo, kun oon katsonut, että miten he on tehnyt pitkää päivää ja niin kun ollut aika paljon se meidän arki sitä, että molemmilla on oma yritys ja siinä niin kun eletty ja tehty. Mutta ehkä sieltä on myös saanut sen opi, että sit kun haluaa jotain kovasti, niin löytää kanavat sen toteuttamiseen. Ja se, että psykologin työssä olin ihan niin kuin toimessa kunnalla silloin ja siellä sain pienen kipinän siitä, että mä voisin tehdä osana sitä työtä hevosavusteista toimintaa. Mutta kun esimies vaihtui, niin se homma loppui siihen. Eli se tarvii oikeat ihmiset, jotta tämän eläinavusteisuuden työn niin kuin arvon ja hyödyn näkee. Niin nyt kun se reitti ei enää toiminut siellä, että palkkatöissä olisi voinut sitä toteuttaa, niin satuin löytämään perunan viljelijämiehen, jonka luokse sitten tänne Lopelle muutin 9 vuotta sitten. Ja täällä sattuu olemaan tyhjänä vanha varasto ja vähän maata tuossa, niin sain sitten kinuttua itselleen tallinrakennusluvan ja siitä tämä on lähtenyt. Ja miten monta vuotta siitä on? No 8 vuotta sitten tuli ensimmäiset eläimet tontille. Et silloin oli 2 hevosta ja 2 aasia, tämmöistä mini-aasiaa ja muutaman vuoden mulla oli siinä hepat mukana, mutta kyllä se aika ja totuus näytti sen, että ihmiset tuli suurin osan aasien takia. Ne on eksoottisempia, niitä ei ole niin paljon muualla. Ja yrittäjän näkökulmasta ne on kustannustehokkaampia ruokinnaltaan, niiden hoitoon ei mene niin paljon aikaa. Niin 2 vuoden päästä sitten myin ponit pois ja otin vähän lisää aaseja ja sen jälkeen yritys hevostoiminta Valkas vaihtoi nimensä Satu Aasin talliksi ja en ole päätöstä kyllä katunut.
Sä sanoit äsken, että viittasit siihen, että esihenkilönä oli ihminen, joka ei välttämättä ymmärtänyt tai ei ollut iloinen siitä, että eläinavusteista tehtäisiin. Niin kuin yleistä se on Suomessa ja miksi siihen suhtaudutaan joidenkin toimesta vähän tahmeesti? No ehkä siinä on se, että moni tietää ja tutkittu on, että luonnossa rentoutuu ja rauhoittuu, tulee fyysisiä ja henkisiä hyvinvointivaikutuksia. Mutta sitten se, että eläinavusteiset, luontoavusteiset palvelut, niin ne usein maksaa ehkä suhteessa vähän enemmän per vaikka asiakastunti, koska niiden tuottaminen vaatii enemmän resursseja, eläinten hoitoa ja niin poispäin. Eli se aika monessa paikassa on ehkä kustannuskysymys myös. Ja sitten osa ei ehkä ymmärrä, että mikä lisäarvo siitä tuleekaan. Verrattuna esimerkiksi, että samaa asiakasta tavataan toimistoympäristössä kuin että tavataan metsässä, puistossa eläinten kanssa. Kaikki ei ole sitä päässyt itse ehkä kokemaan. Ja voi olla, että se kokemus siitä puuttuu, se voi olla ymmärtämättömyyden taustalla. Tai sitten vaan usko siihen, että näin on aina tehty, toimistossa ollaan ja istutaan ja katsotaan tälleen toisiamme ja silleen asiat ratkee. Et siinä voi olla montakin taustalla, mutta ehkä nyt on törmännyt siihen, että kustannuskysymykset on myös yksi niin kuin iso juttu. Niin, että haluakin saattaa olla, mutta sitten ei vaan yksinkertaisesti rahaa anna periksi. Joo, että se, että mitä mäkin olen tässä nyt parin vuoden aikana tehnyt kartoituksia hyvinvointialueiden suuntaan ja muiden mahdollisten asiakkuuksien suuntaan, niin aika usein siellä on se, että todetaan, että kuulostaa tosi hyvältä, mutta nyt ei ehkä niin kuin pysty, että rahahanat on kiinni. Ja ne on siis moneen suuntaan kuntoutusalalla, että ei pelkästään tähän, vaan että nyt on tämmöinen vaihe. No mitä se käytännössä sitten se eläinavusteinen työ on ja miltä se näyttää? Mitä sä teet sun asiakkaiden kanssa? Se on ehkä se, että mikä mun on vaikein kuvata tai niin kuin sanoin kuvailla. Että se, että jos mä kerron, että me ollaan vaikka aasitallilla ja harjaillaan niitä, joskus on ihan perustallitöitä, siivotaan, ruokitaan, voidaan lähteä aasian kanssa kävelylle metsään tai tämän tyyppisiä. Mutta aina se toiminta on suunniteltu niin, että mistä se asiakas hyötyy. Eli jos meillä on vaikka asiakas, jolla on ADHD-piirteitä, niin mä suunnittelen toiminnan niin, että me harjoitellaan asioiden tekemistä alusta loppuun asti, suunnitelmallisuutta, toiminnan arviointia, eli ne kaikki näkyy siinä. Eli saattaa olla, että meillä on toiminnanohjauskorteilla tallin seinälle laitettu, että mitä me tänään tehdään, ja asiakas oppii sitä käyttämään itsenäisemmin, jolloin me voidaan vaikka niitä kortteja käyttää sit kotiympäristössäkin. Tavallaan se siirrännäisvaikutus tulee siihen mukaan. Ja sitten voi olla ihan esimerkiksi semmoisia pohdintatehtäviä, että meillä yksi tai parikin osaa heittää tunnenoppaa, eli varsinkin Kalle on siinä taitavaa, että tönäsee nopan jakkaralta alas ja sieltä tulee joku tunnekortti ja siitä ruvetaan juttelemaan. Eli se on ihan eri asia kuin se, että mä sanoisin, että kerropa nyt, mitkä jutut tekee sut vihaseksi, kuin se, että Kalle pyöräyttää sieltä nopasta ja sitten se on niin kuin Kallen valinta ja sitten ruvetaan juttelemaan, että milloin viimeksi sulla on ollut tämmöinen vihainen olo, kun tässä kortissa on. Ja se jotenkin lieventää sitä ehkä tämmöistä niin sanotusti terapeuttista niin kuin ympäristöä. Mä en ikinä puhu, että mä teen terapiaa, koska en ole terapeutti, mutta siis terapeuttista työtähän toi on monella tapaa. Niin se niin kuin lieventää, että siinä on se eläin apuna, tukena. Meidän ei tarvitse istua ja tuijottaa silmiin. Me voidaan liikkua, tehdä, toimia. Niin siinä on niin paljon ulottuvuuksia, joista me saadaan onnistumisen kokemuksia asiakkaalle. Mä ajattelin, että se on se isoin juttu. Että asiakas tekee itselleen vaikeaa asiaa, onnistuu siinä ja saa positiivisen palautteen. Se rima varmaan laskee tietyllä tavalla, että se, että sä istut toimistolla sulle tuntemattoman ihmisen kanssa ja alat siinä vastaamaan, kun hän kysyy, että milloin olet tuntenut vihaa, niin versus se, että sulla on joku tommoinen just toiminnan kautta ja Aasi kertoo, Aasi on mukana ja luonto on lähellä, että siellä tulee niin kuin monta asiaa, mitkä vaikuttaa positiivisesti siihen. Näin on.
No tapahtuuko täällä jotain muuta, että sulla käy täällä asiakkaita heittämässä noppaa Kallen ja sun kanssa ja katsomassa tunnekortteja jne, mutta mitä muuta? Joo, toi on ehkä sitä kuntouttavaa puolta työstä, että on sekä psykologikäynneillä että neuropsykiatrisessa valmennuksessa asiakkaita. Mutta tosi paljon käy niin sanotusti elämyspalveluissa asiakkuuksia mulla, ja se sitten sisältää useimmiten perheitä, kaveriporukoita, tykyporukoita, ja ne voi tulla tänne esimerkiksi metsäretkelle Aasien kanssa, pakata aaseille eväsreput selkään ja lähdetään niitä taluttaa vaikka meidän mökkirantaan ja siellä pidetään evästauko sitten ja kävellään takaisin. Eli semmoinen niin rentouttavaa, mukavaa yhdessäoloa Aasien kanssa. Tänä kesänä on suosikkina ollut perheleirit. Niitä on ollut sekä tavallisia että sitten nepsyperheille omiansa. Niistä on tullut tosi kivaa palautetta, yhteistä kivaa tekemistä perheen kanssa. Ja ollaan me keksitty aasijoogaa täällä ja riippumatta rentoutusta aasien kerran. Ja tämmöinen aikuisten aasiretriittipäivä oli kanssa aika mukavaa. Semmoinen rentoa ja tämmöistä vähän arjesta poikkeavaa. Kuulostaa erilaiselta ja hauskalta ja melko maadottavalta toiminnalta, että läsnäolo harjoituksena menee varmasti myös aika hyvin. Että. Kyllä, ja juuri semmoisia, että tavallaan tänne kun tullaan, niin täällä saa olla rauhassa, ei tarvitse tuijottaa kello, ei tarvitse suorittaa, vaan nuo eläimet hyvällä tavalla pakottaa ole tässä hetkessä. Ei tarvitse miettiä niin kuin huolia ja murheita ja huomisen kauppalistoja ja to-do-listoja, vaan se nyt ollaan täällä ja nautitaan. Jääkö puhelimet parkkiin? Muuten kuvienoton takia saavat pitää esillä. Sitten mä niinku totean kyllä, että jos joku rupeaa niitä heti lähettelemään ja somettelee, että sen voi tehdä myöhemmin. Että saa ottaa muistoja ja kuvia, ne on tosi tärkeitä. Tärkeitä, kun on tämmöinen elämys, johon ei ehkä välttämättä tulla uudestaan. Tietysti aina toivoo, että asiakas niin paljon nauttii, että tulee seuraavankin kerran tai uudenlaiseen palveluun, mutta se, että muistot on kyllä tärkeitä. No miten yrittäjyys on mennyt 8 vuotta? Talli on ollut pystyssä ja eläinavusteisuus ei välttämättä ole vieläkään niin tunnettua Suomessa kuin voisi olla, niin miten business on mennyt? Koko ajan siihen suuntaan, että se eläinavusteisen työn osuus mun koko työajasta kasvaa. Ja se, että kun mä tänne muutin, niin sehän oli aika pientä ja pääosin mä olin perunavarastolla silloin tekemässä hommia ja enemmän sitten myös vaikka pellolla mukana ja näin, että tutustuin kyllä hienosti myös tähän perunatilan arkeen. Mutta se nyt kesäkaudet, sanotaanko, että lokakuu on semmoista, että aika paljon saa tallilla ottaa asiakkaita vastaan. Ja tietysti kun yksin yrittäjän tekee, niin sitten on kaikki byrokratiat ja markkinoinnit ja muutkin tehtävänä. Mutta tavallaan talvikausi aina tallilla hiljenee, että joitain vakiasiakkaita kyllä käy. Mutta silloin teen sitten myös ostopalveluna koulupsykologin töitä. Että se on semmoinen talvikauden niin kuin lisätienesti, mikä on ihan kiva olla, kun tämä on kausivaihtelevaa tämä työnteko, niin se on hyvä tasapainotella sitä. Mikäs tässä yrittäjyydessä sun mielestä on parasta? No se, että saa itse päättää, mitä tekee. Siis välillähän se tarkoittaa sitä, että sitten tehdään aika pitkiä päiviä ja niin kuin raskaitakin hommia, fyysisiäkin tuolla tallilla, mutta se on kiva, että ei tarvitse istua siellä toimistossa. Se ei sopi mun kropalle eikä mun pääkopalle. Niin se, että näkee tuolla eläinten kanssa ollessa sen ihmisten ilon, sit saa itse tosi paljon virtaa ja semmoista, no itsellekin onnistumisen kokemuksia, että mitä asiakkaalta tulee sitä hyvää palautetta. Ja se, että saa tehdä sitä, mistä oikeasti tykkää. Välillä, no en mielellään tee paljon niitä koulupsykologin ostopalvelutöitäkään, se on vähän semmoista toimistossa istumista ja paperien pyörittämistä, mutta tavallaan se, että mä haluan tehdä sitä, jotta mulla on mahdollisuus sitten kesäaikana panostaa ihan täysillä tähän eläinpuoleen, niin talvikausi on sitten varattu mulle työnteolle ja kehittämistoimille ja tämmöisille. Eli se kausivaihtelu, no ihan jo perunatilan arjen kautta se tulee, mutta se myös sopii tähän niin kuin aasitalliyrittäjyyden mukaan, että vuoden ajat vaihtelee ja välillä kesä painetaan täysiä töitä ja talvella otetaan sitten vähän easy.
No entäs sitten yrittäjyydessä meillä kaikilla on myös niitä haasteita ollut, niin minkälainen matka haasteiden parissa sulla on ollut? No ehkä suurin on ollut se, että kun lähtenyt tekemään pienessä kunnassa, Loppi ei ole mikään kauhean iso kunta, niin tekee tällaista työtä, mikä ei ole myöskään kauhean yleistä ja tunnettua, niin se, että miten mut löydetään, että miten mä saan ihmisille tiedon siitä, mitä mä täällä teen, miten se heitä hyödyttää, miksi tänne kannattaisi ajaa tänne asti metsän keskelle, niin se on siis vuosien työ. Nyt huomaa, että rupeaa enemmän ja enemmän kuulee sitä, että hei, siellä mä kuulin susta tai kaveri kertoi ja täällä olit paikalla. Että niin kun nyt rupeaa vuosien jälkeen olemaan semmoinen, että mut löydetään tai hakukoneet löytää netistä tosi hyvin, mutta jos jotain etsii aaseihin liittyvää, niin mä sieltä tuun. Et se on ollut yksi tosi suuri haaste. Ja ehkä se, että kun halu on ollut tehdä sitä kuntouttavaa työtä alusta asti ja siihen ei ole selkeitä niin kuin maksureittejä, että psykologille lähetettäisiin. Mun niin kuin ammattitausta on vahva kuntouttavaan työhön, mutta siihen ei ole valmiita maksureittejä verrattuna esimerkiksi psykoterapeutteihin. Eli se, että miten näitä kuntoutusasiakkuuksia on saanut, niin se on ollut hitaampi reitti kuin mitä olisi toivonut. Niin sitten on pitänyt vähän kehitellä myös sitä, että mitä muuta kuin asiakastyötä mä voin tehdä. Yes. Ja siihen on löytynyt ratkaisuksi muun muassa aasien maahantuonti. Suomessa on noin 500 aasia ja niistä ehkä tällä hetkellä 50 on mun kautta tullut maahan tai meillä syntynyt. Ja kauhean eettistä aasikauppaa ei ole täällä aikaisemmin tehty ja minä pyrin siihen, että olisin tämmöinen eettinen aasidiileri. Kyllä, aasidiileri. Sellainen niin kuin aasin välittäjä, johon voi luottaa. Ja musta on ollut ihana, kun on semmoisia aasinostajia, jotka vuosienkin jälkeen kysyy multa neuvoa. Okay. Ja ostaa aaseille loimia, joita mä oon ruvennut maahan tuomaan. Ja tavallaan se, että on tullut ihan semmoisia ystävyyssuhteita myös siitä, että multa on joskus ostettu aasi. Ja jostain netin palstoilla suositellaan, että hei, sieltä Satu Aasin tallilta, kysyppä sieltä, kun joku etsii myytävänä olevia aaseja. Niin se on mulle ollut tosi tärkeä juttu. Se ei ole helpoin homma. Eläinten niin kuin osto ja myynti ja aina ei ole mennyt ihan putkeen, mutta se, että se on kuitenkin semmoinen itselle tärkeä osa työtä ja että saan Suomen aasikantaa nostettua ja aasitietoutta välitettyä. Siihen liittyen on myös aasinhoidon ABC-kursseja ruvennut vetämään sekä täällä omalla tallilla että sitten joissain oppilaitoksissa eläintenhoitaja-opiskelijoille. Ja myös eläinavusteisuudesta yleisesti niin pidän luentoja, siitä mä tykkään. Se on kauhean kiva tekemistä, semmoinen kouluttaminen. Viet paljon aasitietoisuutta eteenpäin. Kyllä. Se on loistavaa. Joo. Ja mä oon saanut palautetta siitä luennoista, että sä oot ihanan innokkaasti kerrot sun asioista. Mä voin kertoa asioista vaikka koko päivän tai tästä eläinavusteisesta työstä. Että se on niinku uponnut myös sinne vastaanottajiin. Aasi on vähän semmoinen väärin ymmärretty eläin, että se on niinku itsepäinen ja tyhmä. Ja mitä se ei tosiaankaan ole mutta se on ihana rikkoa niitä vähän ennakkoluuloja. Ja no, sitten on tietty myös se, että kun täällä käy väkeä kesäisin, niin se on hauska, että ne saisi täältä vähän jotain matkamuistoja, niin on sitten tullut kehiteltyä tämmöisiä aasituotteita sekä verkkokauppaan että sitten täällä tallilla ja tapahtumissa myytäväksi. Siinä on sitten käyttänyt vähän yhteistyökumppaneita niiden toteuttamisessa, mutta on aika kivoja niistä sitten tullut ja saanut niidenkin kautta vähän ehkä semmoista jalansijaa sitten, että joku hankkii täältä aasimukia ja juo sitä kotosalla kaverin kanssa, niin ehkä siinä tulee kaverin kanssa sitten keskustelua ja että mistäs tommoseen saa ja että pitääpä itsekin siellä käydä. Tavallaan markkinointimielessä myös, mutta semmoinen pientä lisätienestiä ja toisaalta lisäarvoa sitten asiakkaille siinä on tullut myös. Hienosti tietyllä tavalla käännetty ne, voisiko sanoa heikkoudet tai haasteet sit siihen, että siitä voikin saada liiketoimintaa ja samalla myös niin kuin taklata sitä haastetta, mikä on, että pitää tulla näkyväksi, niin
sitten luonut jotain sellaista, mikä auttaa sekä siihen kassavirtaan että myös siihen näkyväksi tulemiseen. Ja tuohan se on yleistä yrittäjyydessä, että täytyy niin kuin välillä olla luova ja katsoa vähän boksin ulkopuolelta ja miettiä, että okei, että mitä mahdollisuuksia mulla sitten on. Että jos tämä reitti on vähän haastavampi, niin pystyisikö sitä reittiä sitten nopeuttaa jollain toisella tulokulmalla. Joo. Ja toi niin kuin yleisesti tämän eläinavusteisen työn, tämän alan näkyväksi tuominen on mun tämän hetken kova missio. Ja se, että siinä on aika kivasti onnistunut, että saanut muutamia lehtihaastatteluja tähän syksyyn. Ja suuri rutistus oli kesällä, kun kollegan kanssa kirjoitettiin kirja, tämmöinen siis menetelmäopas siinä, että mitä voi eläinavusteisen työn ammattilainen asiakkaansa kanssa tehdä. Siis ihan harjoitusohjeita konkreettisia. Sellainen on Suomesta puuttunut niin kuin hevosmaailmaan tehtynä. Se on tosi kiva vastaanoton. Ja sen siivellä pääsee vähän luentokeikkoja tekemään, kun voi osoittaa, että mulla on tämmöistä ammattitietämystä, tämmöinen kirjakin tehdä. Ja se on ollut niin kuin tosi hyvä. Ja se, että siitä katsotaan, siinä on ehkä vähän jatkokehittelykohteita siihen liittyen kanssa tulossa myös, mutta se oli myös tämmöinen yksi lisä siihen, että miten voin ammattitietämystäni jakaa, saada pienen lisätienestin, kun joku ostaa sen kirjan ja toisaalta näkyvyyttä alalle, lisää ammattimaisuutta tälle alalle. Niin ja sitä sanotaan, että pienistä puroista syntyy joki tai jotain vastaavaa. Niin hienosti olet niin kuin moneen eri juttuun saanut sen ja kaikessa on se sama punainen lanka kuitenkin, että se ei ole semmoista, että härvätään joka suuntaan, vaan kaikki vie eteenpäin sitä, että eläinavusteisuus ja aasidiileri tulisi tunnetuksi Suomessa. Joo, ja se on se, että siihen tämän hetken Suomessa tämä eläinavusteisuusala on semmoinen, että harva saa siitä 100% työllä palkkansa, vaan että tosi moni meistä tekee sitä osa-aikaisesti tai tietystä näkökulmasta ja sitten tekee muuta. Katsotaan, pääseekö siihen jossain vaiheessa. Jatkokoulutussuunnitelmia on itselle siihen, että saisi sen virallisen rahareitin auki. Eli saisin sellaisen ammattipätevyyden, johon sitten hyvinvointialueet ja Kela lähettäisi asiakkaita. Eli neuropsykologian erikoispsykologia on semmoinen tämän psykologian sovellusala, joka itseä kiinnostaa. Ja toivottavasti muutaman vuoden sisällä voin sanoa, että olen sitten siinä haastavassa koulutuksessa. Sinne on vaikea päästä, mutta olen valmis näkemään työn sen eteen, koska sitten voisin sanoa, että sitten mulla on täällä sopivasti kalenteri täynnä eläinavusteisia kuntoutusasiakkaita. Ja se on se, mihin tähtää. No miten muuten tulevaisuuden unelmat, onko jotain, mihin sä haluat tämän kaiken viedä? No ehkä siihen, että ei tarvitsisi lähteä enää kodin ulkopuolelle töihin, muuta kuin ehkä jotain luentokeikkoja, ne olisi kivoja, mutta se, että täällä olisi semmoinen tasapainoinen asiakasvirta läpi vuoden. Tietysti lomaakin olisi ihan kiva viettää välillä, että kesällä voisi olla enemmän asiakkaita, kun täällä meidän tiloissa on silloin mukavampi toimia. Ja sitten voisi hyvillä rennoin mielin viettää myös lomaa talvella. Että tavallaan se kausivaihtelu menisi ehkä niin päin, että ei ole kesällä ja talvella eri töitä, vaan voisi olla sitten kesällä enemmän hommia ja talvella sitten muutamia niitä kuntoutusasiakkaita ja täällä kuitenkin käydä. Enemmän lomailla. Enemmän myös lomailla, kyllä se on. Se, että kun asuu kotona ja työpaikalla, niin se loman asettaminen tänne on välillä vähän haastavaa. Mitenkäs sitten vielä, niin mikä on semmoinen mieleenpainuvin kokemus asiakaskäynnistä, mitä olette saanut aikaa Aasian kanssa? Vaikea valita yhtä, mutta siis ehkä lähiaikoina tosi vahva kokemus tämmöisellä psykologikäynneillä käyvä nuori tyttö ja hän on saanut paniikkioireita muun muassa pitkästä ruohikosta, kun pelkää ötököitä. Nyt muutama viikko sitten hän kysyi, että onko tuolla aasiniityllä ruoho leikattu, kun se ei näytä enää niin pitkältä hänestä, eikä ole niin pelottava. Ja mä sanoin, että ei ole, että jos jotain, niin se on kasvanut viime käynneistä. Eli se, että hän on kulkenut sen pelottavan ruohikon läpi mun turvallisessa seurassa ruokkiakseen aasit, eli aasien hyvinvoinnin eteen, niin se on antanut hänelle kokemukset. Ei ole tapahtunut mitään pahaa, hän on siitä selvinnyt ja se pelko ja paniikkikynnys on laskenut. Ihana konkreettinen käytännön esimerkki. Näitä löytyisi miljoonia, mutta se, että se nyt on tässä ehkä viime hetkinä ollut semmoinen ihan huippuhetki. Saat kyllä tehdä arvokasta, merkityksellistä työtä ja kiitos tosi paljon siitä, että mitä teet ja kiitos tietenkin, että saatiin tulla tänne ja jakaa sun tarina eteenpäin.
Kiva, kun saan kertoa aaseista ja työstäni. Mä jään tänne vielä hetkeksi rentoutuu Aasien kanssa, mutta sen jälkeen me lähdetään tuota pikaa Satu Aasin tallilta kohti Unelmia studiota Järvenpäähän. Sinne saapuu toisenlainen työelämän palveluiden parissa työskentelevä yrittäjä Katja Tuulari ja tutustutaan hänen tarinaan. Nähdään siis aivan tuota pikaa Järvenpäässä.